Tervepä terve. Hei! Eduskunta homo. Tää vähän tuolla repsotti. Mä ajattelin ottaa tämän parempaan talteen. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle oman julisteen. No eihän se nyt mitenkään käy päinsä. No. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueeni vaalipotaskaa. Pitäis olla vielä joku. Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Anteeksi. Voi helvetti! Tässä siitä lukee. No tämmöisissä lehdissä nyt lukee kaikenlaista potaskaa. Sunhan se pitäisi tietää. Mulla ei ole mitään tekemistä tämän kanssa. Kuulinko mä oikein? Väität sä mun narkkareita valehtelijaksi? Sun naisystäväsi. Mahtaako sulle nimi helvetti homo olla tuttu? Kyllähän mä. Täällä mä muista. Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi on Ismo Laitela. Koitas vähän. Nyt sulla on vastassa raavas mies eikä mikään avuton. Taneli!